seize that tank and blow our way out of here. How do you intend to gain control of the armored vehicle from up here? Cover through! All clear. Impressive. You can't possibly expect me. Raksusplaneetalla, joka toimi kloonien sotien aikana separatistien kotiplaneettana, senaattori Avi Singh on vangittu imperiumin toimesta. Klooniyksikkö 99 palkataan pelastamaan hänet. Eko ei kuitenkaan pidä ajatuksesta, sillä kloonisotien aikana separatistit olivat heidän vihollisiaan. Maksaakseen velkansa Sidille, yksikkö kuitenkin ottaa tehtävän vastaan. Hunter päättää kuitenkin jättää Omegan Sidin luokse. The Bad Batch-sarjan muutama viime jakso on ollut aivan loistava. Niissä on ollut loistavaa toimintaa ja mehukasta tunnetta mukana. Valitettavasti sarjan 10. jakso ei toiminut yhtä hyvin minulle. Kyseessä on toki yhä viihdyttävä tekele, mutta se ei herättänyt samalla lailla ajatuksia ja tunteita kuin aiemmat sarjan osat. Jakso nostaa kyllä esiin ihan mielenkiintoisia asioita. Sodan jälkeisessä maailmassa on ihan kiehtovaa nähdä, miten kummatkin osapuolet joutuvat nyt alistumaan imperiumille. Näemme heti jakson alussa, miten Raksuksella laitetaan pystyyn yöllä liikkumiskieltoa ja näiden johtaja pidätetään. Tämä on hyvä tapa näyttää, miten suuri uhka imperiumi on galaksille, kun kukaan ei sen takia saa haluamaansa rauhaa. Myös Ekon vastahakoisuus auttaa entisiä vihollisiaan on mielenkiintoinen aihe jaksolle. Se kertoo hyvin sotilaan asemasta ja siitä, miten heille vain osoitetaan vihollinen eikä välttämättä tehdä selväksi poliittisia hienovaraisuuksia. Koin kuitenkin, ettei jakso mennyt tähän teemaan tarpeeksi syvälle. Näemme muutaman kohtauksen, jossa Eko tuo esiin mielipiteensä, mutta en kokenut sen kunnolla käsittelevän tätä. Tilaisuutta antaa Ekolle kasvutarina ei mielestäni hyödynnetty tarpeeksi. Jakson nimi on suomeksi Yhteinen vihollinen, ja tarkoitus tällä on selvästi näyttää juuri sitä, miten nyt imperiumin aikana entisten vastustajien on liittouduttava yhteen yhteistä uhkaa vastaan. Tuleehan tämä selväksi tarinassa, kun klooniyksikkö 99 ja senaattori liittoutuvat paetakseen Raksukselta, mutta se ei vain resonoi minussa kovinkaan vahvasti. Varmaa syytä tähän en osaa sanoa, mutta kenties se johtuu siitä, ettei senaattori Avi Singh merkitse minulle juuri mitään, enkä sen takia ole yhtään investoitunut tarinaan. Jakson tarinaan kuuluu myös se, miten Hunter ei nyt halua saattaa Omegaa vaaraan ja jättää tämän Sidin huostaan. Sarjan aiemman tarinan huomioon ottaen tämä on ymmärrettävä teko, ja myös tässä olisi potentiaalia hyvälle draamalle. Saamme nähdä, miten tehtävänsä aikana Hunter on niin tottunut Omegan seuraan, että unohtaa jättäneensä tämän, ja samaan aikaan Sidin luona, miten tyttö itse näyttää kykenevänsä auttamaan yksikköä muillakin tavoin. Lopussa Hunter tuntuu tajuavan, että Omega kuuluu osaksi porukkaa, mutta tämäkään opetus ei mielestäni resonoi niin vahvasti kuin olisin halunnut. Kenties jakson ongelma onkin se, että siinä on meneillään liian monta opetusta, mitä jakson kirjoittaja halusi sanoa. Samaan aikaan halutaan viedä eteenpäin Hunterin, Ekon ja Omegan hahmon kehitystä, mutta parikymmentä minuuttia, mitä tähän on aikaa varattu, ei siihen riitä. Varsinkin kun samaan aikaan jakson pitää myös tarjota sarjalle ominaista toimintaa. Klooniyksikkö 99 tehtävällä nimittäin piisaa taas mainioita toimintakohtauksia. Saamme nähdä yksikön jälleen käyttävän älyään ja radikaaleja liikkeitään tavoitteensa edistämiseksi. Tuttuun tapaan kaikki on kuvattu hyvin selkeästi ja viihdyttäväksi. Mutta samaan aikaan siltä tuntui puuttuvan sellainen wow-hetkeä, mitä sarjan aiemmat jaksot ovat tarjonneet. Paras toiminnallinen hetki oli kenties se, missä porukka käyttää varastamaansa suurta kävelijää suojana samalla, kun he pakenevat salaista reittiä kaupungin ulkopuolelle. Star Wars The Bad Batch-sarjan 10. jakso, Yhteinen vihollinen, ei yllä sarjan parempien jaksojen tasolle. En sanoisi sitä silti huonoksi jaksoksi, koska se tarjoaa kuitenkin ihan viihdyttäviä hetkiä. Temaattiset siemenet, mitä se kylvää, eivät vain päässeet loistamaan, jättäen tämän tunteen täyteen ahdatusta jaksosta, joka osilla ei ole tilaa loistaa. Mutta mikä aina loistaa, on teidän positiiviset ja rohkaisevat kommenttinne. Lisäksi tietenkin tykkäysnapin painaminen ja kanavan tilaus on niin ikään loistavaa. Ensi kertaan taas, rakkautta ja kunnioitusta kaikille.